Saksan sotilasmahdin kasvu ja alueelliset laajentumispyrkimykset 1930-luvun loppupuolella aiheuttivat sodan pelkoa koko Euroopassa. Suurvallat pyrkivät keskinäisin sopimuksin vahvistamaan turvallisuusetujaan. Elokuussa 1939 Saksa ja Neuvostoliitto solmivat hyökkäämättömyyssopimuksen, jonka salaisessa lisäsopimuksessa Suomen katsottiin kuuluvan Neuvostoliiton etupiiriin. Syyskuun ensimmäisenä päivänä Saksan hyökkäys Puolaan aloitti toisen maailmansodan. Neuvostoliitto esitti lokakuun alussa Leningradin puolustamiseen liittyvät aluevaatimuksensa, joita Suomi ei voinut hyväksyä. Puolustuskyvyn parantamiseksi Suomessa aloitettiin ylimääräiset harjoitukset. Suomalaisilla oli asettaa liikekannalle noin 300 000 miestä, 450 tykkiä, noin 100 ilmatorjunta-asetta, parikymmentä panssarivaunua, rannikkolaivaston, jonka runkona oli 2 panssarilaivaa ja 5 sukellusvenettä. Ilmavoimilla oli rintamalaivueissa 114 lentokonetta. Neuvotteluiden kariuduttua marraskuun lopussa Neuvostoliitto sanoi irti hyökkäämättömyyssopimuksen Suomen kanssa ja aloitti marraskuun viimeisenä päivänä 1939 sotatoimet kaikilla rintamilla. Suomen puolustuksen painopiste oli Karjalan kannaksella, jonne oli muodostettu kannaksen armeija. Sen tukemiseksi myös pääosa lentoyksiköistä oli ryhmitetty. Ilmapuolustuksen komentajan kenraalimajuri J.F. Lundqvistin alaisuuteen kuuluneiden lento- ja ilmatorjuntajoukkojen kalusto ja varustilanne oli huono. Suomen ilmavoimien parhaat koneet sodan alussa olivat Fokker D-21 hävittäjä, Blenheim-pommittaja sekä yhteistoimintakoneista Fokker C-10. Muut koneet olivat rintamakäyttöön jo vanhentuneita. Lentorytmetti 2 hävittäjälaivueiden tehtävänä oli suojata Karjalan kannaksen ja tarvittaessa myös Laatokan Karjalan joukkojen selustayhteyksiä. Nopeat ja pitkän toimintasäteen omaavat Blenheim-koneet suunnattiin yleensä lentotiedusteluun maavoimien taistelutoiminnan kannalta ratkaiseviin suuntiin. Lentorytmetti 4 pommituslaivueiden toimintapiiri käsitti kaikki rintamasuunnat. Niiden tehtävänä oli suorittaa kaukotiedustelua ja pommittaa vihollisen selustassa. Talvisodan alussa Neuvostoliiton maavoimat etenivät lentojoukkojen tukemana koko itärintaman pituudella. Puna-armeijan hyökkäyksen painopiste oli odotusten mukaisesti Karjalan kannaksella, missä venäläisten eteneminen saatiin pysäytetyksi Mannerheim linjalle. Muillakin suunnilla hyökkäykset alkuvaiheen menestyksen jälkeen saatiin pysähtymään. Pääteiden suunnissa ne kulminoituivat ankariin tuhoamistaisteluihin, joissa neuvostojoukot kärsivät valtavia tappioita. Venäläisten hyökkäykset kohdistuivat lähinnä rautateiden varsilla sijainneita kohteita vastaan. Neuvostokoneet pommittivat tärkeitä asutuskeskuksia, rautatiesolmukohtia, Etelä- ja Lounais-Suomen satamia sekä teollisuuslaitoksia, muun muassa Tampereella ja Jyväskylässä.
Helsinki koki kovimmat pommitukset sodan alkupäivinä. Talvisodan kaksi ensimmäistä kuukautta olivat hävittäjälentäjillemme menestyksellisiä. Ilmavoittojen lukumäärä kohosi lähes 100, omien tappioiden jäätyä yllättävän pieniksi. Sodan aikana pyrittiin ilmavoimille hankkimaan lisää lentokalustoa. Olosuhteisiimme soveltuvia koneita oli vaikea saada. Monien vaiheiden jälkeen saatiin Suomeen yhteensä 118 lentokonetta. Valtaosa taistelukoneista saatiin käyttöön vasta talvisodan loppuvaiheissa, joten niiden vaikutus jäi vähäiseksi. Uudet koneet asettivat teknisen henkilökunnan taidon kovalle koetukselle. Vuoden 1940 alussa ilmavoimiemme toiminta alkoi vakiintua. Yhteistoimintakoneet suorittivat sään salliessa tiedustelu- ja häirintälentoja yksittäisin konein. Pommituslaivojen toiminta suuntautui pääasiassa kaukotiedustelu- ja häirintäpommituksiin Laatokan itä- ja pohjoispuolella. Hävittäjälaivueet suojasivat Karjalan kannaksen selustayhteyksiä ja vaikeuttivat venäläisten sisämaahan suuntaamia pommituslentoja. Pohjois-Suomen ilmasotaan merkittävän panoksen antoi ruotsalaisten vapaaehtoisten lento-osasto lentorykmentti 19, joka ryhtyi tammikuussa 1940 tukemaan Lapin ryhmän erämaataisteluja Sallan ja Kuusamon suunnissa. Ruotsalaisrykmentillä oli käytössään Gloster Gladiator-hävittäjiä sekä Hawker Hart-yhteistoimintakoneita. Talvisodassa ruotsalaiset tuhosivat 12 venäläiskonetta. Yli kuukauden asemasotavaiheen jälkeen alkoi Neuvostoliiton suurhyökkäys uusituin voimin Karjalan kannaksella. Suomalaisten kuuluisa Mannerheim-linja murtui helmikuun puolivälissä Suomessa. Aluksi kannaksen armeija vetäytyi väliasemaan ja 26. helmikuuta ylipäällikön oli pakko antaa käsky vetäytymisestä linjalle Viipuri-Talivuoksi. Tätä asemaa suomalaiset puolustivat voimat äärimmilleen ponnistaen sotatoimien päättymiseen 13.3.1940 saakka. Riittaman selustassa syntyi kovia hävittäjätaisteluja. Näissä suomalaislentäjät ampuivat helmikuun aikana alas noin 70 venäläiskonetta. Maaliskuun alussa talvisodan taistelut huipentuivat Viipurin lahdella. Tähän sodan ratkaisutaisteluun ilmapuolustuksen komentaja käski osallistumaan tappioista välittämättä. Yhteistoiminta- ja pommituskoneiden lisäksi myös hävittäjäkoneille annettiin rynnäkkötehtäviä. Yhdessä maavoimien kanssa saatiin uhkaava tilanne hallintaan ja venäläisten hyökkäys pysähtyi.
Maaliskuun 13. päivänä 1940 talvisota päättyi kello 11 Suomen rintamilla. Suomen armeija säilytti taistellen maan itsenäisenä. Lentojoukkomme olivat aiheuttaneet neuvostoilmavoimille yhdessä ilmatorjuntajoukkojen kanssa lähes 600 lentokoneen tappiot. Suomalaiskoneita tuhoutui talvisodassa 62 kappaletta ja 63 lentävään henkilöstöön kuuluvaa sai surmansa. Sota Euroopassa kuitenkin jatkui, Saksa laajensi vaikutusvaltaansa pohjoiseen miehittämällä Tanskan ja Norjan ja hyökkäsi toukokuussa 1940 Ranskaan. Kuukautta myöhemmin Saksan sotavoimat olivat jo kanaalin rannalla. Taistelu Englannista alkoi. Hitler oli kuitenkin suunnannut katseensa jo itään. Syksystä 1940 Suomen puolustusvalmiutta tehostettiin enemmän kuin siihen saakka kahden vuosikymmenen aikana. Nyt voitiin suunnitella 500 000 miehen vahvuista armeijaa. Ilmatorjuntatykistön määrä kasvoi talvisodan jälkeen kolminkertaiseksi. Laivaston aluskanta ei lisääntynyt, mutta ilmavoimien konemäärä kasvoi huomattavasti. Talvisodan lopulla ilmavoimille oli hankittu Morane, Fiat ja Hurricane-hävittäjiä sekä muutamia yhteistoimintakoneita. Välirauhan aikana saatiin Yhdysvalloista Laivue Brewster -laivastohävittäjiä, jotka jatkosodan alussa osoittautuivat parhaimmiksi hävittäjäkoneiksi Suomen rintamalla. Saksalaiset myivät sotasaalismateriaalinaan Morane ja Curtis Hawk-hävittäjiä. Valtion lentokonetehdas rakensi lisenssillä Fokker-hävittäjiä ja Blenheim-pommikoneita, joista ensimmäiset valmistuivat kesällä 1941. Talvisodassa sotasaalina saadut ja Saksan varikoilta hankitut venäläiset SB- ja DB-3 pommikoneet ja I-153 Zaikka-hävittäjät kunnostettiin ilmavoimien käyttöön. Jatkosodan alkaessa kesäkuussa 1941 Suomen ilmavoimilla oli kaikkiaan 235 lentokonetta rintamalaivueissa. Heikkoutena oli edelleen lentokaluston kirjavuus. Käytössä oli yhteensä 17 eri lentokonetyyppiä. Vaikka etenkin yhteistoimintakoneet ja osa hävittäjistä olivat vanhentuneita, oli lentokonetilanne neuvostoilmavoimiin verrattuna parempi kuin talvisodassa. Sodan vaaran ollessa ilmeinen, Suomen sodanjohto kutsui kesäkuun 17. päivänä 1941 reserviläiset palvelukseen. Hävittäjälaivueet ryhmitettiin suojaamaan maavoimien liikekannalle panoa. Pommitusrykmentti oli sijoitettu Keski-Suomeen valmiina tukemaan joko puolustus- tai hyökkäyssotatoimia ja yhteistoimintalaivueet oli hajautettu Itä-Suomen lentokentille. Lentokaluston huoltoa tehostettiin ja lentokenttien parantamiseen kiinnitettiin huomiota. Saksan hyökkäys Venäjälle, operaatio Barbarossa, alkoi kesäkuun 22. päivänä 1941 lentohyökkäyksillä Neuvostoliiton lentotukikohtia vastaan. Puna-armeijan lentoaseen lamauttamisen jälkeen Saksan ilmavoimat tukivat maavoimien hyökkäyskiiloja, jotka etenivät kohti Kaukasusta, Moskovaa ja Leningradia.
Sotatoimet Suomen rintamalla alkoivat 3 päivää myöhemmin. Neuvostoliiton ilmavoimien pommittaessa usean sadan koneen voimalla lukuisia Etelä-Suomen asutuskeskuksia. Suomen lentojoukkojen yllättäminen ja tuhoaminen lentotukikohtiin epäonnistui. Suomalaisten hävittäjälentäjien vastaiskuissa jatkosodan alkamispäivänä pudotettiin useissa ilmataisteluissa 26 venäläiskonetta ilman omia tappioita. Mekaanikkojen mieluisena tehtävänä oli ilmataistelun jälkeen maalata voiton merkit lentokoneiden sivuperäsimiin. Kesäkuun viimeisenä päivinä syntyi Suomen armeijan hyökkäyssuunnitelma. Hyökkäyksen painopiste suuntaan Joensuun alueelle muodostettiin yli 100 000 miehen vahvuinen Karjalan armeija, jonka komentajaksi määrättiin kenraaliluutnantti Erik Heinrichs. Armeijan tehtävänä oli lyödä vastassa olevat neuvostovoimat Laatokan itäpuolella, saavuttaa Syväri ja Äänisjärvi. 14. divisioonan tuli edetä Lieksan, Kuhmon alueelta itään Rukajärven suuntaan. Pohjois-Suomen sotatoimista vastasi saksalainen AOK Norwegen. Saksalaisille oli alistettu Suomussalmen Sallan suunnille muodostettu suomalainen 3. armeijakunta. Saksalaisten ilmapuolustuksesta vastasi Norjaan ja Pohjois-Suomeen sijoitettu lentolaivasto 5, komentajana kenraalieversti Hans-Jürgen Stumpf. Saksalaisilla oli pohjoisen kentillä jatkosodan alkaessa noin 100 lentokonetta. Kesäkuun lopulla Suomen ilmavoimien komentaja, kenraalimajuri J.F. Lundqvist, antoi ilmavoimille käskyn valmistautua tukemaan maavoimien hyökkäystä. Tiedustelu- ja yhteistoimintalaivueet 12 ja 16 sekä huoltokuljetuksiin varattu lentolaivue 15 alistettiin Karjalan armeijalle ja lentolaivue 14 4. armeijakunnalle. Lentorykmentti 2 hävittäjälaivueet 24, 26 ja 28 saivat päätehtäväksi Karjalan armeijan ja 2. armeijakunnan suojaamisen. Rajuissa hävittäjätaisteluissa lentorykmentti 2 lentäjät saavuttivat useita ilmavoittoja. Näissä ilmataisteluissa Brewster-hävittäjä osoittautui nopeaksi, ketteräksi ja taisteluominaisuuksiltaan tehokkaaksi. Suomen kaupunkien, teollisuuslaitosten ja liikenneyhteyksien puolustamisesta vastasi lentorykmentti 3 hävittäjälaivueet 30 ja 32 Fokker ja Harrigan hävittäjillä. Pommituslentorykmentti 4 suoritti laivueilla 42 ja 44 lentotiedustelua Karjalan kannaksella ja Laatokan Karjalassa sekä hyökkäsi puna-armeijan lähiselustan joukkoja ja huoltokuljetuksia vastaan. 3. pommituslaivue 46 keskittyi kaukotiedusteluun, mutta sen toiminta keskeytyi jo sodan alussa konepulan takia.
Karjalan armeijan hyökkäys alkoi heinäkuun 10. päivänä 1941. Hyökkäyksen kärjessä kenraalimajuri Paavo Talvelan joukot saavuttivat Laatokan pohjoisrannan 6. päivässä, mistä etenemistä jatkettiin Laatokan rantatien suunnassa itää kohti. Maavoimien hyökkäyksen alkuvaiheessa pommituslaivueet suorittivat lukuisia tiedustelulentoja Laatokan koillispuolelle ja Karjalan kannakselle. Niillä pyrittiin selvittämään venäläisten joukkojen liikenne ja samalla suoritettiin häirintäpommituksia Blenheim koneilla maantie- ja rautatieliikennettä vastaan. Heinäkuun puolivälissä pommituslennot suunnattiin Karjalan kannakselle, missä hyökättiin lentokenttiä vastaan venäläisten lentotoiminnan lamauttamiseksi. Hävittäjien tehtävänä oli ilmaherruuden hankkiminen Karjalan armeijan hyökkäävien joukkojen etenemisalueilla. Karjalan kannaksen suuntaan sijoitetut joukot olivat heinäkuun loppuun 1941 puolustusryhmityksessä. Heinäkuun viimeisenä päivänä alkoi toisen armeijakunnan hyökkäys itäkannaksella 100 kilometrin leveydellä tavoitteena Laatokan läntinen ranta ja Vuoksen vesistölinja. Kovissa taisteluissa armeijakunnan joukot mursivat venäläisten puolustuksen ja tunkeutuivat viikkoa myöhemmin Laatokan rantaan. Karjalan kannaksen hyökkäysoperaatiota tukemaan määrättiin 3 hävittäjälaivuetta. 1 pommituslaivue ja 1 yhteistoimintalaivue. Hävittäjävoimat suojasivat toisen armeijakunnan etenemistä, erityisesti tykistön siirtoja ja ryhmityksiä. Tilanteen salliessa laivueita käytettiin myös rynnäköintiin. Pommituslaivue tuki hyökkäystä tiedustelemalla Luoteislaatokan satamiin suuntautuvaa laivaliikennettä. Blenheim-pommikoneilla tehtiin hyökkäyksiä todettuja maaleja vastaan. Yhteistoimintalaivue suoritti tiedustelua ja syöksypommituksia itäkannaksen alueella. Samalla seurattiin perääntyvien neuvostojoukkojen ja materiaalin sulloutumista Laatokan rantaan. Pommituslentäjiemme hyökkäykset eivät kuitenkaan voineet estää 3 neuvostodivisioonan evakuointia laivoilla Laatokan kautta Leningradin alueelle. Lentokenttien pommituksista huolimatta venäläisillä oli huomattavan toimintakykyiset hävittäjävoimat Karjalan kannaksen kentillä. Hyökkäysvaiheen suurimmassa ilmataistelussa elokuun puolivälissä itäkannaksella Brewster lentäjät ampuivat 9 venäläistä Zaika-hävittäjää alas. Karjalan kannaksella toimiva hävittäjälaivue 32 sai heinäkuussa 1941 Curtis Hawk-hävittäjiä. Näitä alkuaan amerikkalaisia hävittäjiä ilmavoimilla oli käytössä jatkosodassa yhteensä 44 konetta.
Karilan kannaksen taisteluissa Goethis-lentäjät saavuttivat 22 ilmavoittoa. Kaksi omaa konetta menetettiin. Saavutettuaan Laatokan toisen armeijakunnan joukot suunnattiin etelään kohti Vuoksen vesistöä. Goethis ja Brewster laivueet suojasivat Vuoksen ylimenoa estäen venäläisten hävittäjäosastojen pääsyn suojausalueelle. Joukkojen uudelleen ryhmityksessä muodostettu ensimmäinen armeijakunta valtasi elokuun puolessa välissä Sortavalan. Suomalaisten hyökkäyksen nopea edistyminen uhkasi Viipurin alueella taistelevien neuvostojoukkojen yhteyksiä. Venäläisten ryhtyessä irtautumaan länsikannakselta aloitti 4. armeijakunta hyökkäyksen Viipurin valtaamiseksi. Ilmavoimien lentotoiminta suunnattiin yhä enemmän maarintaman tukemiseen ja valtausjoukkojen suojaksi määrättiin 2 hävittäjälaivuetta ja tiedustelutoimintaa suorittamaan lentolaivue 14. Hävittäjät pyrkivät aktiivisesti ilmataisteluihin Viipurinlahdella, missä venäläiset lentovoimat yrittivät sitkeillä rynnäköillä estää suomalaisten joukkojen vesistön ylittämisen. Taistelu Viipurista päättyi 30.8.1941, jolloin karjalaisten pääkaupunki oli jälleen suomalaisten hallussa. Kaupungin eteläpuolelle tuhottiin 3 saarroksiin jäänyttä neuvostodivisioonaa. Viipurin alueella suomalaiset saavuttivat suurimman sodan aikaisen voittonsa. Taistelun Viipurista vielä jatkuessa sotatoimet kehittyivät nopeasti koko Karjalan kannaksen valtaamiseksi. Syyskuun alussa Karjalan armeija oli valmis jatkamaan hyökkäystä Laatokan koillispuolelta kohti Syväriä ja Äänisjärveä. Hyökkäystä tukemaan määrättiin pääosa hävittäjälaivueista, 2 yhteistoimintalaivuetta sekä 1 pommituslaivue. Neljäs 9.1941 6. armeijakunnan joukot ylittivät Tuulosjoen ja aloittivat etenemisen kohti Aunuksen kaupunkia ja Syväriä. Hyökkäyksen alkuvaiheessa lentolaivue 12 lentäjät johtivat menestyksellisesti tykistön tulta. Maavoimien hyökkäyksen edetessä laivueen Fokker-hävittäjät rynnäköivät venäläisten peräytyviä joukkoja ja autokolonnia vastaan, joutuen samalla monasti ilmataisteluun neuvostohävittäjien kanssa. Kaukutoimintalaivueista lentolaivue 42 toimi edelleen Laatokan itäpuolella ja 44 Karjalan kannaksen suunnalla. Itä-Karjalassa Blenheim-koneilla kuvattiin laajoja alueita, joista aikaisemmin ei ollut saatavissa luotettavia karttoja sotatoimien perustaksi. Tiedustelu kohdistettiin etenkin Murmannin radalle sekä lännestä Petroskoihin johtaville teille. Pommituksilla katkaistiin venäläisille elintärkeitä liikenneyhteyksiä ja tuhottiin monia junia.
Kuudennen armeijakunnan joukot kävivät todellista salamasotaa. 3 päivässä hyökkäyksen kärki oli edennyt 75 kilometriä ja etumaiset jääkärijoukot saavuttivat Syvärin syyskuun 7. päivän aamuna. Seuraavana päivänä katkaistiin Murmanin rata. Karjalan armeija saavutti Äänisen rannan ja lokakuun alkuun mennessä suomalaiset joukot olivat levittäytyneet Syvärille sen koko pituudelta. Tämän jälkeen hyökkäys suunnattiin pohjoiseen kohti Petroskoin kaupunkia. Maavoimien etenemistä Itä-Karjalan erämaa-alueilla tukivat myös ilmavoimien suorittamat lentokuljetukset. Niiden merkitys oli huomattava, vaikka kuljetusten tavara ja henkilömäärät eivät olleetkaan nykyisen mitan mukaan suuria. Kuljetuksiin oli käytettävissä vain 1 Douglas DC-2 ja vanha Fokker-kuljetuskone sekä 2 pikkujunkersia. Huonokuntoisia teitä eteneville Eversti Laakuksen panssarijoukoille kuljetettiin lähes 20 000 kiloa polttoainetta, 2 radioasemaa ja lääkintätarvikkeita. Paluulennoilla tuotiin haavoittuneita. Maavoimien edetessä yhteistoimintalaivueiden lennot kohdistuivat etupäässä Petroskoihin suuntautuviin teihin. Lennot vaikeutuivat sitä enemmän, mitä lähemmäs kaupunkia tultiin, sillä venäläiset partioivat siellä hävittäjillään. Kun lentotoiminta Karjalan kannaksella hiljeni, siirrettiin myös lentolaivue 24 pääosa Laatokan Karjalaan. Laivue kävi Aunuksen taivaalla monia menestyksellisiä ilmataisteluita. Lännessä ja etelässä etenevät suomalaiset joukot valtasivat Petroskoin 1.10.1941. Petroskoin valtauksen jälkeen Karjalan armeija sai tehtäväksi edetä kohti pohjoista Äänisjärvi-Seesjärvi kannakselle ja vallata Karhumäen ja Poventsan kaupungit. Tätä varten sitä vahvistettiin 2. armeijakunnalla. Lentorykmentti 2 hävittäjälaivueet suojasivat Karjalaan etenemistä ja lentolaivue 16 suoritti tiedustelu- ja valokuvauslentoja ja teki häirintähyökkäyksiä peräytyvien neuvostojoukkojen kimppuun. Talven tulo ja huononevat säät haittasivat lentoja ja ilmavoimien toiminta hiljeni vähitellen kaikilla rintamilla. Hyökkäyksen painopisteen siirtyessä yhä pohjoisemmaksi hävittäjälaivueet 24 ja 28 siirrettiin Petroskoin ympäristön kentille. Karhumäki vallattiin 5.12.1941 ja seuraavana päivänä suoritettu Poventsan valtaus hyisessä pakkasessa oli Karjalan armeijan viimeinen hyökkäysluontoinen sotatoimi. Pohjoisempana Rukajärven erämaa-alueella toimivan 14. divisioonan hyökkäystä ilmavoimat tukivat alkuvaiheessa vuorotellen usean laivueen lentokalustolla.
Lokakuussa 1941 tälle rintamasuunnalle siirrettiin lentolaivue 14 lentokalustona Fokker-hävittäjiä ja vanhoja yhteistoimintakoneita. Laivojen tehtävänä oli tiedustelu ja rynnäköinti venäläisten joukkojen selustassa ja laajojen miehittämättömien korpialueiden varmistaminen. Vuoden 1942 alussa Rukajärven taivaalle ilmestyivät ensimmäiset neuvostoilmavoimien käyttöön saadut länsimaiset hävittäjäkoneet. Myös suomalaisten ilmapuolustusta vahvistettiin yhdellä Brewster-lentueella. Brewster- ja Fokker-lentäjät saavuttivat Rukajärven suunnan ilmataisteluissa kymmeniä ilmavoittoja. Vuoden 1941 loppuun mennessä Suomen armeija oli saavuttanut strategiset tavoitteensa kolmilla kannaksella. Sodan lopullinen ratkaisu oli kuitenkin Saksan menestyksen varassa. Venäjän talvi oli hyydyttänyt Saksan hyökkäyksen Moskovan ja Leningradin edustalle. Saksalaisten painostuksesta huolimatta Suomi pitäytyi omissa tavoitteissaan ja jäi saavutettuihin puolustusasemiin odottamaan suurvaltojen välisen sodan ratkaisua. Suomen rintamalla alkoi 2,5 vuotta kestänyt asemasota aina kesäkuuhun 1944 saakka. Huomattavimmat sotatapahtumat Suomenlahden rannikolla olivat Hangon alueen ja Suursaaren valtaukset. Hangon alue kuului merivoimien komentajalle alistetun lentolaivue 6 sekä lentorykmentti 3 toiminta-alueisiin. Vahvistuksena Hangon taisteluissa oli Köntis-hävittäjiä. Vuoden lopulla rykmenttiin liitettiin Fiat-laivue, jonka koneet toimivat Helsingin puolustuksessa. Saksalaisten hyökkäyksen edetessä Suomenlahden eteläpuolella venäläiset tyhjensivät Hankoniemen joulukuun lopulla 1941 ja vetivät joukkonsa pois myös Suursaaresta, mutta valtasivat sen uudelleen kuukautta myöhemmin. Maaliskuussa 1942 päämajan määräyksestä muodostetun taisteluosasto Pajarin joukot valtasivat strategisesti tärkeän Suursaaren. Sijaitinsa vuoksi saari oli hallitseva tekijä itäisellä Suomenlahdella ja sen valtaus loi edellytykset Suomenlahden sulkemiselle rannikkopuolustus- ja laivastovoimiin. Taisteluosasto Pajarin hyökkäystä tuki yli 60 lentokonetta. Suomalaisten lentohyökkäykset aiheuttivat neuvostojoukoille tuntuvia tappioita, vaikka huono sää vaikeutti lentotoimintaa hyökkäyksen alkuvaiheessa. Keväällä 1942 venäläiset koettelivat Suomen puolustuksen kestävyyttä useilla hyökkäyksillä. Maaselän ja Aunuksen kannaksilla sekä Kiestingin suunnassa. Neuvostojoukkojen hyökkäykset kuitenkin torjuttiin. Huonot sääolosuhteet vaikeuttivat itärintamalla hävittäjien toimintaa. Maavoimien hyväksi suoritetut tiedustelulennot rintamien selustoihin pyrittiin kuitenkin suorittamaan. Lentotoiminta oli kevättalvella vähäistä ja päivät kuluivat yksitoikkoisessa päivystyksessä ja erilaisissa harrastuksissa. Thank you.
Hyökkäysvaiheessa siirtyminen tukikohdasta toiseen ja vaikeat olosuhteet olivat rasittaneet erityisesti ilmavoimien teknistä henkilökuntaa. Lentokoneita jouduttiin huoltamaan erittäin puutteellisissa olosuhteissa. Koneiden toimintavarmuutta pyrittiinkin parantamaan mitä erilaisimmin keksinnöin. Ilmataisteluiden ja lentovaurioiden aiheuttamia korjauksia oli runsaasti, ja sota-ajasta huolimatta lentokoneiden määräaikaishuollot oli tehtävä ajallaan. Suuremmat korjaukset tehtiin kenttälentovarikoilla. Ilmavoimien maaorganisaatio joutui koville myös polttoaine- ja huoltokuljetuksissa sekä lentokenttien ja jäätukikohtien kunnossapidossa. Keväällä 1942 suoritettiin ilmavoimissa merkittävä organisaatiomuutos. Pommitusrykmentin lisäksi muodostettiin 4 hävittäjä- ja yhteistoimintalaivuetta sisältävää lentorykmenttiä. Niiden toiminta-alueet olivat lentorykmentti 1 Aunuksen kannas, lentorykmentti 2 Ääniservi- ja Maaselän kannas, lentorykmentti 3 Itäinen Suomenlahti ja Karjalan kannas ja myöhemmin perustettu lentorykmentti 5 vastasi Etelä-Suomen ilmatilasta. Vuonna 1942 todettiin, että ilmavoimien hävittäjäkonekanta alkoi vanhentua. Venäläisillä sitä vastoin alkoi vanhojen lentokonetyyppien sijaan esiintyä uusia nopeita hävittäjiä. Suomen ilmavoimien saamat 32 Morane-hävittäjää eivät riittäneet määrällisesti eivätkä laadullisesti korvaamaan omia hävittäjäkonemenetyksiä. Suomen pommituskonemäärä lisääntyi ensimmäisen asemasotavuoden aikana lähes kaksinkertaiseksi. Saksasta saatiin lahjana 15 Dornier-pommikonetta lentolaivue 46 kalustoksi ja lentolaivue 48 keskitettiin valtion lentokonetehtaan kunnostamat venäläispommikoneet ja myöhemmin saadut PE-2 pommittajat. Pommitustoiminta oli vuoden 1942 alussa supistunut lähinnä neuvostojoukkojen selustatoiminnan tiedusteluun Itä-Karjalassa sekä venäläisten suorittamien hyökkäysten torjuntalentoihin Syvärin suunnalla. Keväällä 1942 lentorykmentti 4 aloitti kokeilut usean laivueen yhteishyökkäyksillä venäläisten tärkeitä kohteita vastaan Itä-Karjalassa. Sekehen lentotukikohtaa Murmannin radan varressa pommitettiin 21 koneen yhteisoperaationa. Tulokset olivat hyviä. Kesän 1942 aikana Dornier-pommikoneilla kuvattiin suuria alueita Aunuksen ja Maaselän kannaksilla ja tiedusteltiin liikennettä Murmannin radalla ja sieltä Arkangelin suuntaan rakennetulla uudella rataosalla, jonka kautta suuri osa länsimaisesta aseavusta kulki Neuvostoliiton rintamille. Murmannin rata ja Sekehen lentotukikohta olivat lentolaivue 46 yhtenä tärkeimmistä pommituskohteista asemasodan aikana. Kesällä 1942 neuvostoilmavoimien lisääntynyt lentotoiminta Karjalan kannaksella
ja Suomenlahden itäosissa siirsi hävittäjätoiminnan painopisteen jälleen lentorykmentti 3 alueelle. Ilmavalvonnan ja johtamisjärjestelyjen parannuttua Brewster-laivue ampui elokuussa 1942 muutamassa päivässä 39 venäläiskonetta alas. Yksi oma kone menetettiin. Merivoimille alistettu lentolaivue 6 suoritti Suomenlahdella tiedustelulentoja ja valvoi neuvostolaivaston liikkeitä. Laivueen erikoistehtävä oli sukellusveneiden torjunta. Sitä varten SP-koneisiin ja laivueen vesikoneisiin asennettiin ripustimet merivoimilta saatuja syvyyspommeja varten. Tällä varsin omaperäisellä aseella onnistuttiin upottamaan ja vaurioittamaan useita venäläisiä sukellusveneitä. Lentolaivue 6 hitaita Ripon, Dornier ja Höver-vesikoneita käytettiin läntisen Suomenlahden ja Ahvenanmeren laivaliikenteen suojaamiseen ja merialueen valvontaan. Merialueiden jäätyminen talven tullessa vaikeutti vesikoneiden toimintaa ja ne varustettiinkin talven ajaksi suksilaskutelineillä. Vuosien 1942-43 vaihteessa suursodassa tapahtui ratkaiseva käänne. Saksan joukot kokivat tappiot itärintamalla Stalingradissa ja Pohjois-Afrikassa. Mitä pidemmälle vuosi 1943 kului, sitä voimakkaammaksi muodostui myös venäläisten lentotoiminta Karjalan kannaksen ilmatilassa. Suomen ilmavoimien heikentynyt torjuntakyky pakotti uudelleen arviointiin lentokaluston parantamiseksi ja hävittäjätoiminnan kehittämiseksi. Suomen lentokoneteollisuuden avainkysymys oli tuotannon pieni kapasiteetti. Vuonna 1943 valmistui 30 uutta Blenheim-pommikonetta ja muutama Fokker-syöksypommittaja. Kotimaisen myrskyhävittäjän koelennot olivat vielä pahasti kesken, ja 49 koneen sarja valmistui vasta kesän 1944 lopulla. Keväällä 1943 perustetun lentolaivue 34 kalustoksi Saksasta saadut Messerschmitt 109 G2 hävittäjäkoneet paransivat merkittävästi Suomen ilmavoimien torjuntakykyä. Messerschmitt G2-tyyppiä ilmavoimat saivat kaikkiaan 48 konetta ja myöhemmin saatua G6-versiota 111 kappaletta. Lentorykmentti 4 iskukyky kasvoi myös huomattavasti, kun lentokonetehtaalta saatujen Blenheim-koneiden lisäksi Saksasta saatiin 23 Junkers 88 syöksypommittajaa lentolaivue 44 käyttöön. Vuosi 1943 oli kuitenkin tuhoisa pommitusrykmentille. Huonoissa sääolosuhteissa suoritettujen Sekehen ja Lavansaaren lentokenttien pommituksissa menetettiin tuhoutuneena 5 pommituskonetta, 11 koneen vaurioituessa pakkolaskuissa. Saksan vuonna 1943 kärsimät tappiot itärintamalla jouduttivat Suomen pyrkimyksiä irtaantua sodasta. Aseleponeuvotteluja tehostaakseen Neuvostoliiton ilmavoimat suorittivat helmikuussa 1944 3 suurhyökkäystä Helsinkiä vastaan usean sadan pommikoneen voimalla. Suomalaisten onnistuneen hävittäjä- ja ilmatorjunnan ansiosta vain 5% pommeista osui Helsingin keskusta-alueelle.
Puna-armeijan menestys saksalaisia vastaan käydyissä taisteluissa vaikutti myös Suomen rintamatilanteeseen, erityisesti Karjalan kannaksella, missä Neuvostoliiton ylin johto päätti murtaa suomalaisten vastarinnan kesällä 1944 nopealla ja voimakkaalla hyökkäyksellä. Hyökkäyksen alkaessa 9. kesäkuuta neuvostojoukoilla oli suomalaisiin verrattuna 6-kertainen ylivoima. Taistelujoukoissa oli 20 kertaa enemmän tykistöä, yli 600 panssarivaunua ja niiden tukena noin 1500 taistelukonetta käsittävät ilmavoimat. Suomalaisilla oli asettaa venäläisiä vastaan noin 70 pommikonetta ja noin 100 hävittäjäkonetta. Suurhyökkäyksen alkuvaiheessa vain 2 laivueella, lentolaivue 34 ja 24 oli ajanmukainen Messerschmitt-lentokalusto, joista lentokuntoisia oli vain 20 hävittäjää. Hävittäjäkonetilanne parani presidentti Risto Rytin tekemän Ribbentrop-sopimuksen ansiosta. Sen tuloksena saatiin Saksasta ajanmukaisia Messerschmitt G6 hävittäjiä. Merkittävän lisän Karjalan kannaksen lentotukeen toi kesäkuun puolivälissä Saksasta saapunut lento-osasto Kuulmei. Noin 50 lentokonetta käsittäneessä saksalaisessa lento-osastossa oli pommitustarkkuudesta tunnettu Junkers 87 Stuka syöksypommittajalaivue ja Vokke Wolf 190 hävittäjäpommittajalaivue. Osasto Kuulmei osoittautui tulevissa ratkaisutaisteluissa erittäin tehokkaaksi ja taisteluhengeltään uhrautuvaksi joukoksi. Neuvostoliiton suurhyökkäys Karjalan kannaksella alkoi 9. päivänä kesäkuuta 1944 valtavalla tykistötulella. Tulivalmistelua seurasi jalkaväki, jota tukivat vahvat lentomuodostelmat ja raskaat panssarivaunut. Läpimurtokohdassa Valkeasaaressa suomalaisten puolustus murtui venäläisten murskaavaan ylivoimaan. Lentorykmentti 3 käytti nopeita Messerschmitt-hävittäjiä lentotiedusteluun selvittämään neuvostojoukkojen liikkeitä. Hävittäjätorjuntaan suuria venäläisiä lentomuodostelmia vastaan kyettiin vain muutaman koneen suuruisilla lento-osastoilla. Lentorykmentti 4 pommitustoiminta keskitettiin myös Karjalan kannakselle 45 pommikoneen yhteishyökkäys venäläisiä panssareita vastaan kesäkuun puolivälissä aiheutti suurta tuhoa Siiranmäen Kuuterselän aukeilla. Kymmenessä päivässä neuvostojoukot olivat Viipurin edustalla ja 20. kesäkuuta karjalaisten pääkaupunki joutui taas kerran venäläisten haltuun. Tilanteen vakavuudesta johtuen ilmavoimien komentaja käski lentorykmentti 4 suorittamaan pommituksia tappioista välittämättä. Suuren ylivoiman puristuksessa taistelivia 4. armeijakunnan joukkoja tuettiin useilla hyökkäyksillä venäläisten tykistöasemia, panssarivaunuja ja joukkojen kuljetuksia vastaan. Koko Suomen puolustuksen kannalta ratkaisevissa Tali-Ihantelan taisteluissa Karjalan kannaksella Viipurin itäpuolella toimi yhteistoiminta suomalaisten yksiköiden kesken erinomaisesti. Radiotiedustelu selvitti puna-armeijan liikkeet.
Lentorykmentti 3 Messerschmitt-lentäjät tekivät päivittäin useita tiedustelulentoja, joiden havainnot tarkennettiin valokuvaustiedustelulla. Lentorykmentti 4 koneiden ja saksalaisen osasto Kuulmeen syöksypommittajien tehokkaat tuliiskut suunnattiin valokuvista määriteltyihin maaleihin aina muutama minuutti ennen venäläisten hyökkäyksen alkua. Kesäkuun viimeisinä päivinä muodostui tilanne Karjalan kannaksella Talin suunnalla kriittiseksi, kun suomalaisten rajut vastahyökkäykset eivät johtaneet menetetyn pääpuolustuslinjan takaisin valtaamiseen. 4. armeijakunnan joukot joutuivat vielä kerran vetäytymään uusiin asemiin, jotka tykistön tukemana kyettiin säilyttämään sodan loppuun saakka. Venäläisten suurhyökkäyksen loppuvaiheessa hävittäjälentäjien tärkeimmäksi tehtäväksi tuli pommituslaivueiden suojaaminen. Neuvostohävittäjät eivät kyenneet ampumaan alas yhtään suomalaispommittajaa. Ilmatorjuntatulessa menetettiin 7 pommikonetta. Suomalaisten hävittäjälentäjien taistelutaidosta olkoon osoituksena se, että yksin kesäkuussa 1944 hävittäjämme ampuivat alas 315 venäläiskonetta omien tappioiden ollessa 16 konetta. Hävittäjässä lentomestari Ilmari Juutilainen saavutti kannaksen suurtaistelussa 34 ilmavoittoa. Ilmavoimien lentotuella oli merkittävä osuus Tali-Ihantala suurtaistelun lopputulokseen. Venäläisten valtavaan ylivoimaan perustuneet hyökkäyskiilat saatiin pysäytetyksi voimakkailla tykistökeskityksillä sekä oikealla hetkellä ratkaisukohtaan suunnatuilla pommitushyökkäyksillä. Kesäkuun loppupuolella alkanutta Neuvostoliiton hyökkäystä Syvärin ja Maaselän suunnilla tuki alkuvaiheessa yli 1000 venäläistä lentokonetta. Ahunuksen ryhmän ja toisen armeijakunnan vetäytymistä Itä-Karjalan korpimaaston halki suojasivat lentorykmentit 1 ja 2. Ilmavoimiemme pääosan toimiessa Karjalan kannaksella. Neuvostoliiton joukkojen suorittaessa Laatokan kautta yllättävän maihinnousun suomalaisten selustaan tuuloksessa lentorykmentti 4 pommituslaivueet suunnattiin Köyttis-hävittäjien suojaamana hetkeksi torjumaan venäläisten maihinnousulaivastoa Laatokan itärannalla. Heinäkuun alussa 1944 venäläiset ryhtyivät hyökkäämään Viipurinlahden yli kaupungin länsipuolelta ja Vuoksen virran yli Vuosalmella päämääränä murtaa Suomen puolustus. Viipurinlahdella syntyi useita päiviä kestänyt taistelu, jonka jälkeen venäläisten maihinnousuosasto joutui suuria tappioita kärsien vetäytymään Lahdelta. Venäläisten hyökkäyksen torjumiseksi Vuoksen vesistölinjalla alkoi lentojoukkojemme viimeinen suurtaistelu Karjalan kannaksella. Päivästä toiseen pommituslaivuiden iskut suuntautuivat venäläisten hyökkäyskärkiä vastaan Vuosalmella, missä neuvostojoukot tappioista välittämättä pyrkivät Vuoksen ylitykseen. Yhdentenätoista päivänä heinäkuuta 1944 Neuvostoliiton hyökkäys pysähtyi suomalaisten joukkojen päättävään vastarintaan. Tilanteen Karjalan kannaksella vakiintuessa vahvennettiin lentolaivueita Itä-Karjalassa, missä venäläisten hyökkäykset eri rintaman osilla saatiin pysähtymään heinä-elokuun aikana 1944. Jatkosodan päättyessä 4.9.44 saivat ilmavoimat todeta puolustushaaransa menestyneen hyvin.
Yli 3 vuoden aikana oli monin eri tavoin tuettu maa- ja merivoimien taisteluja. 2800 neuvostoilmavoimien lentokonetta oli ammuttu alas. Näistä lentojoukkojen osuus oli 1600 konetta. Vastaavasti menetettiin 209 omaa konetta sotatappioina ja 281 lentävään henkilöstöön kuuluvaa sai surmansa. Suomi selvisi itsenäisenä sodasta Neuvostoliittoa vastaan, vaikka menettikin osia maa-alueestaan. Välirauhan yhtenä ehtona jouduttiin vielä kerran kokoamaan voimat saksalaisten joukkojen karkoittamiseksi Lapista. Lapin sotaan osallistui myös pommitus- ja hävittäjälaivueesta muodostettu lento-osasto, joka tuki maavoimien taisteluja aina sodan päättymiseen 27.4.1945 saakka.